pitkällä ajalla katsomassa, että hän itse sitä vaan seurata. Niin, joo. Siihenkin kun menet istumaan, niin ei se ette näe kulmia ollenkaan. Niin jos hiukan arvioi pieleen, niin saat heti jää jossain kyllä. Niin, ja mehän piti siellä kato ostaa sen pitkän sen. Niin. Joo. Kun mä kävin siellä pyylaamassa sitä siellä sisällä, niin ei sitten nähdä sen kaikki muuta. Niin, joo. No rattia ja penkit on ne, kun oli suurin piirtein kohdillaan, niin eihän mä yltänyt minnekään. Niin. No niin, mutta en ole nähnyt sen juttu, mutta ei nähnyt niinku mitään. Niin, joo. Ja tuossa oli niinku heti, että 10 sekkaa kohdalla. Niin, se on niin. Vähän vissiin heti kapinoita menee. Saanko alkuun? No vai et ole, jos ei ole hetken ajanut ja auto ei ole tottunut ikinä ja ollenkaan, niin se aina sun omaa hakeminen. Niin, joo. Joo, kyllä se sitten tekee asiaa kyllä. Tää ei välillä, sitten kun oli Koskisen sen, tää ei sen kyydissä, Ropisikikas, karppurilla. Joo. Joo, siinä ei pysty